Matematiikka on tänä päivänä tärkeämpää ja laajemmin käytettyä kuin koskaan ennen. Monissa tieteenaloissa, biotieteissä ja taloustieteissä ja niin edelleen, niin matemaattisten mallien käyttäminen on paljon laajempaa kuin aikaisemmin. Ja esimerkiksi rokotusohjelmia ja muuta tällaisia tutkitaan matemaattisesti. Oma erikoisalani liittyy matematiikan opettajankoulutukseen ja matematiikan opetuksen kehittämiseen. Laitoksellamme on aktiivinen työryhmä, olemme löytäneet uusia työtapoja matematiikan opetukseen yliopistossa ja parhaillaan kehitämme niitä edelleen ja mietimme tapoja, joilla löydöksiä me pystyy käyttämään matematiikan opettamisen kehitykseen myöskin kouluissa ja ulkomailla.